Kuljettajamme on Alejandro, sightseeings on näkymä ja meininki on all in. Vasemmalla puolella kohoaa Sierra de Tramuntana vuori, 4 kilometriä silkkaa Tobleronea. Huippu on valloitettu, tosin vain kävelykengissä ja ilman lisähappea. Hiking is like biking, terra nueva, se on very much. Hyvä matka jatkuu, carpe diem, elikkä tartu retkeen. Oikea käden puolella San Miguelin katedraalin, juusi ei näy tähän. 130 porrasta iloista hyötyliikuntaa, rakastakaa akillesjänteitänne ja reidet sanoo nami nami. Ja sitten seis, Alejandro stop the brakes. Tämä all around kierros kestää auringon noususta hämärän rajamaille, joten nyt laitetaan se hyvin marinoitunut turistiveri kiertämään ennen kuin on tulppa pumpussa. Pump up the sightseeing! Nousee peppi, laskee reppi, vesi, pullo, joka heppi, pumppaa, jaksaa, pumppaa. Jaksaa. Vatsat paukkuu, myö, laukkuu, nosta sieltä pientä laukkuu, skumppaa. Laijas kuin unelmas, hiekka on kuumaa ja se polttaa. Siellä selätin kerran 3 kohtalaisen siedettävästi muodostunutta ruotsalaista reppumatkaa ja lentopallossa erät 2-1 dos unos. Ja nestettä nestettä tauluun, kuivunut turisti on rasite koko seniori seurueelle, se on no nadas. Oho, katsokaapa kun ottaa hauist vastaan, ai ai grandes matadores. Täytyy vaihtaa kättä, sama juttu siellä, Atletico. Nousee peppu, laskee reppu, vesi, pullo, joka heppu, pumppaa, pumppaa. Vatsat paukkuu, myö, laukkuu, nosta sieltä pientä laukkuus, kumppaa. Kenellä solve kestää? Hyvää mieleen, nitrot kieleen, mikä ei voi mennä pieleen. Se on happy humping. Vielä kerta, katso verta, reiska, et kai viere. Sakalopran syrjäinen ranta pituudeltaan 3,2 kilometriä. Reitti on Buenos. Oma ennätys on 9 minuutin ja muutama sekundos käsiajan otolla. Vettä oli nivusi, mutta loppusuora meni vesi liirrossa. Saa haastaa, jos haluaa. Jaha, nyt on takapenkillä Annikki huonossa hapessa. Tahdistin soittaa basso doblea. Suoritetaan lennosta pieni majorkkalainen elvytysoperaatio. Ja paina, ei sieltä, ja paina. Nousee peppu, laskee reppu, vesi, pullo, joka heppu, pumppaa, vatsat paukkuu, myö, laukkuu, nosta sieltä pientä laukkuu, skumppaa, skumppaa. Hyvää mieleen, nitrot kieleen, mikä ei voi mennä pieleen, kumppaa, skumppaa. Vielä kerta, katso verta, reiska, ketkä ei viere, verta, kumppaa, veto, kumppaa, kumppaa, kumppaa. Kiertoajelumme päättyy paikalliseen hospitaaliin. Trauma-osasto käteni osoittamassa suunnassa hyväkuntoiset kanttiinin puolelle. Jaha, täällä ollaankin suht vetämättömissä. Tietääkö kukaan tämän herrasmiehen lähisukulaisia? Toivottavasti on vakuutus kunnossa. Let's go Travels tahtoo kiittää kaikkia osallistuneita. Nyt on nivuset auki ja käsi käy. Huomisesta sen verran, että koko iloinen eläkeläisseurueemme osallistuu Majorkan maratonille. Se on sellainen ripeä parin tunnin pyrähdys.